Hei vaan kaikki ihanat! BookTubessa ja Bookstagramissa on jo jonkun aikaa kiertänyt tämmönen 5-star predictions tag, missä on tarkoituksena ennustaa, että mitkä kirjat, joita aiot lukea, tulee saamaan sulta 5 tähteä. Mä en enää muista, että oliko se Anniinus Books vai kuka, kun haastoi mut joskus aikaa sitten Bookstagramissa. Mä en ikinä siellä sitä toteuttanut, koska mulla oli suunnitteilla siitä video. Mutta sitten mulla ei vaan tullut mieleen, että mitkä kirjat mä kuvittelen, että on 5 tähden kirjoja. Ja sit se rupes masentaa mua, että luenko mä niin huonoja kirjoja, että mä vaan oletan, että ne ei oo niin hyviä. Vähän surullista. Mutta nyt mä olen vihdoinkin koonnut listan. Täällä on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kirjaa. En ole yhtään varma näistä, mutta mennään näillä. Mulla on näistä kirjoista omistuksessa tällä hetkellä vain 1. Ja se on tämä ihmisten ylistämä Kristin Hanahin Satakieli. Tätä on kehuttu tosi paljon. Kaikki ihmiset antaa tällä ihan hirveän hyviä arvosanoja. Tää kertoo toisesta maailmansodasta. Tää on tosi paksu. Mua pelottaa paksut kirjat, mutta mä huomaan usein, että mä tykkään paksuista kirjoista. Mä oon tykännyt tosi paljon toisen maailmansodan ajan kirjoista. Ja mä haluan kovasti uskon, että tää on niinku kaikista varmin nakki näistä. Mä en itse asiassa edes yhtään tiedä sen tarkemmin, että mistä tää kertoo. Ja mä pidän sen nyt itseltäni ehkä mysteerinä. Ei mun tarvit tietää. Jos sä haluat tietää, niin voi googlaa. Listan toinen kirja on Hania Yanagiharan Pieni elämä. Mä oon tätä tosi paljon miettinyt, että haluanko mä lukea tän vai enkö. Nyt kun mä katsoin ton yhden kirjatubettajan videon, lukuvlogin, kun se luki tän kirjan, ja mä haluan lukea tän. Mä en vaan tiedä, mitä se kirja tekee mulle. Mä kovasti haluaisin uskoa, että tää on mulle 5 tähden kirja. Mä vähän selvitin, että millaisena mä haluaisin tän lukea. Tää on niin iso kirja, että mä en ehkä halua lukea tätä englanniksi. Se voi olla jotenkin liian iso pala. Mut sit musta tuntuu, että onko tää julkaistu suomeksi vaan pokkarina? Kun mä haen, niin en mä löydä mitään muuta kuin pokkaria koko aika. Mä myös kovasti inhottaa lukea kirjaston kirjoina näin paksuja kirjoja. Joten luultavasti mä tuun ostamaan tämän omaksi. Seuraavana kirjana on listan ainoa tietokirja. Hallie Reubenholdin The Five, The Untold Lives of the Women Killed by Jack the Ripper, joka on suomeksi jotain muuta. Ja luultavasti mä tulen sen nyt suomeksi lukemaan. Mä taisin varata sen jo kirjastosta, koska se ilmestyy suomeksi nyt keväällä. Tätä on kehuttu ihan tosi paljon kirjatubessa. Moni luki tän viime syksyn puolella, kun oli Nonfiction November, jolloin monet lukee pelkkää tietokirjallisuutta. Ja tää taisi olla viime vuonna semmonen hittikirja. Ja mulla on odotukset tosi korkealla. Sitten listan ainoa suomalaisvahvistus on Paula Nivukosken Nopeasti piirretyt pilvet. Tän kirjan kieltä on kehuttu ihan älyttömän kauniiksi. Mä oon siitä vähän huolissani, koska myös Taivaslaulun kieli on semmoista tosi kaunista. Mä oon aloittanut Taivaslaulua joskus lukemaan ja se oli mulle liikaa. Mä toivon kovasti, että Paula Nivukosken kieli ei ole mulle liikaa. Mut mulla on tosi en mä voi kaikista kirjoista sanoa, että mulla on tosi suuret odotukset. Totta kai mulla on tosi suuret odotukset, tää on 5-star predictions! Esimerkiksi Pipopuukin Laura on toistuvasti kehunut tätä ja on syvästi järkyttynyt siitä, miten tämä kirja ei ole ollut Finlandia-palkinto ehdokkaana. Ehkä tänä vuonna minäkin olen järkyttynyt tästä samasta seikasta, kunhan vaan saan sen jossain välissä luettua. Seuraavana listalla on Alice Osmanin Radio Silence. Tää on myös kovasti kehuttu yhden ulkomaalaisen kirjatopettajan toimesta. Mikäs hänen tunnuksensa on, kun en muista. Eli Paperback Dreamsin Cat on toistuvasti hehkuttanut tätä. Ja todella moni on tähän tarttunut hänen hehkutuksensa perusteella. Mä yritin tätä äänikirjana joskus, kun mä kävelin töistä kotiin vai kaupasta kotiin. Ehkä mun olisi pitänyt aloittaa sitä jossain semmoisessa rauhallisessa tilassa, että mä pääsen siihen vähän mukaan. Mut mä en sit uskaltanut sen jälkeen yrittää uudestaan, kun se ei jotenkaan lähtenyt. Ja mul on niin suuret odotukset tätä kohtaa ja mä haluan tykätä tästä, niin mä luultavasti tuun ostamaan tämän omaksi. Et luultavasti tässä käy sit niin, että mä ostan sen omaksi ja sit mä luen ja kuuntelen samaan aikaan. Koska mun mielestä tässä on joku semmonen podcast-elementti, niin mä luulen, että se voisi toimia äänikirjana kivasti. Sit lopuksi mulla on 2 semmoista vähän
wildcardia. Mä en ole ihan varma näistä. Mut mulla on semmonen pieni kutina. Ja nämä molemmat semmosia, että mä ihan kamalasti haluaisin ostaa nää ja lukea nää. Mut mä en ole vielä raaskinut ostaa. Mutta ensimmäisenä M.L. Rion If We Were Villains, josta on puhuttu tosi paljon englanninkielisen kirjatupen puolella. Täällä on 4.08 Goodreads-arvosana. Ja tällä on niin hieno kansi ja mä haluaisin sen lukea just tällä kannella. Mut mä katsoin sitä Book Depositorista ja se oli ihan pitun kallis. Viimeisenä kirjana vähän tämmönen yllättäjä, Amy Kaufmanin ja J. Christophin Illuminate, joka Suomi-kirjatupessa on näkynyt ainakin Varjokirjat kirjatupettajan kanavalla. Kirjaimellisesti musta tuntuu, että ne näkyy aina siellä kirjahyllyssä. Tää on tämmönen joku skifi-juttu, joka on kerrottu vähän silleen, ei perinteisesti, siellä on kaikkia asioita siellä kirjassa sekaisinsa, se on hirveän paksu ja se ei todellakaan ole asia, minkä mä haluaisin kuunnella äänikirjana. Mä haluan nähdä ne kaikki hienot eri asiat. Puuksen Lala näytti sitä videollaan, mitä kaikkia hienoja juttuja siellä on. Sitä on tosi paljon kehuttu. Mua huolettaa aina tämmöisissä se, että kun se on osa sarjaa, se on ensimmäinen osa, ja sitä on kehuttu tosi paljon, mutta sit mä oon kuullut negatiivista niistä jatko-osista. Niin mulla on jotenkin semmoinen, että haluanko mä ottaa sen riskin, että mä luen sen ekan ja se on ihan sika hyvä, ja sit mun on vähän niinku pakko lukea ne muut, ja sit ne muut onkin huonoja. En mä tiedä. Mutta tämmöisistä kirjoista mä kovasti kuvittelen hirveästi tykkääväni. Mä lupaan tehdä sitten raportin jossain vaiheessa, että miten kävi. Tosin mulla ei ole mitään käsitystä, että missä vaiheessa se tulee tapahtumaan. Toivottavasti tänä vuonna, ehkä ensi vuonna, katsotaan. Jos sä oot lukenut jotain näistä kirjoista ja oot tykännyt tosi paljon, niin kerro ihmeessä. Niin mä osaan sitten vaikka priorisoida tai jotain. Kiitos kun katsoit videon, nähdään taas ensi kerralla. Moikka!